It's Taking Back. Tää menee aika nopeesti aikamoiseen lahtaamiseen tää Flashpointin pelaaminen. Ei sitten rampoilla. No, sitä tulee tässä tehtyä aina välillä. Captain Lieutenant Vehviläinen, Nogova Force Command. Good to see you, Captain. Likewise. So you've been briefed on the plan? Yes, we'll move to Skalice and Paseki and take them over while you move into Opantol. We have no information on the current situation there, so we can expect trouble. I don't know if you've been informed or anything, but we have no idea what's out there waiting for us, other than the fact that our forces, as well as yours, were ambushed the last time we went in there. Yes, but this time we're the ones calling the shots. We will take those villages, sakes of our men and the civilians. Now let's move out. Jaha. Tämmönen upseeri. Hyökätään tiedustelematta. Se ei voi mennä hirveen hyvin. Yksi, seuratkaa. Viis. Yksi, menkää ajoneuvohon. Miehistökuljetusvaunut. Okei. Kiväärikranaatteja, kun mä en ole aikaisemmin oikeastaan niitä vaivautunut.
on edessä. We didn't want to have anything to do with them, so we fled when they arrived. But now the bastards are gone. Thank you for driving them away. So you saw them heading north. Anything else? Did you hear them or see anything else? I was too far to see much or hear anything, but I saw them moving north or northeast. Thank you. You don't know how much help you have just given us. Koski, jäätte tänne ryhmänne kanssa, tutkitte kylän, asetatte vartion ja tutkitte lähimaaston. Minä käyn tiedottamassa kapteenia. Honka, tulette mukaani. Kaikki, menkää suuntaan. 1, 6, 8, 1. Ajoneuvo on nouse. Watch. Sylinterin vika tässä Watchissa ihan selkeästi äänen perusteella. On se Aquankan auto. Suuntaan. Faarao, Cecilia, 4, 0. Ah, Lieutenant, excellent timing. Andre here was just telling me that he overheard the partisans arguing about pulling out. He was right, Captain. A civilian just told me they saw men moving to the north and leaving the towns. Looks like they've pulled back for some reason. Well, if it is true, then it is good news. Andre told me they'd argued about something and then saw them move out from Dolina, heading northeast. Lieutenant, if you don't mind, I'd like to send in a squad to investigate the way Andre saw them going. We might have a chance to either catch them or find out their hiding place. Of course, Captain. That is your decision. But I'd like to have one of my men accompany your squad, if you don't mind. Sure, have your men link up with Sergeant Rivers. He'll brief him.
Korporaali Honka, menette kersantti Riversin mukaan partioretkelle. Hän on esimiehenne retken ajan. Teette asianmukaisen raportin minulle, kun palaatte. Onnea matkaan. Ko, tässäkään ei ammuttu hirveästi. Sitten partiointia. Alright, Private. We'll be going to the forest northeast of Dolina. We're about to leave, so pack your gear. We'll take a ride through Dolina and Bradley, then we'll continue on foot to our destination where we'll search the area for any sign of gorillas. All move to 3-1-5! Okay, people, let's move! Winners, could you and your boys give us a ride? All go to 3-3-1! All board APC! Roger. Two ready. Three waiting. Four waiting. Kyse on partioresusta, niin yllätysetu meni siinä panssariajoneuvolla kyytiin. Tai tuolla täytyisi käydä pyörimässä. Sissien tukialue. Sissi ottaa päihin, ne täytyy tukialueelle, mutta tukialuetta ei käytetä taisteluun. Väistöalue. Squad, listen up. We're pretty close to our drop-off point now. Our job is to search those woods up ahead for any partisans, and if we find something, report it back to HQ and get the hell out of there. Any questions?
Komeat on maisemat. Etenkin jos view-distance on vähän pidempi. Tässä voisi itse asiassa näyttää tota... Visibility on 2 kirsaa, niin terrain detail. Tää pitäis mennä kyllä niinku... Tää saa kyllä kaatumaan nykyisilläkin koneilla. Eli sen saa niinku asetuksista pistettyä terrain detailia vähän. Tää on ehkä niinku uskottavampaa partioreissumme, mut... Sitten jos ajoneuvo ajaa vaikka pasi tai tankki, niin sitten pomppii ympärinsä, kun se ei ole... Ei uppoa tohon maastuun niinku oikeesti, niin se vähän... Epäkäytännöllistä pelata, mutta joo, periaatteessa niin näinkin voi pelata. Ihan päivittämätöntä flashpointtia. Tässä on tietysti enemmän painanteita, missä voi sitä äitimaata sitten mennä syleilemään, että hakea niinku suojaa. Joo, näin tosiaan käy, jos se kulma on rinteessä liian suuri, niin pylähtää ryömimään. Se voi painaa 2 nappia pohjaa ja tähän meneekin vähän lujaa. All move to rock! 1 o'clock! Move to forest, 1 o'clock! Move to forest, 1 o'clock! Metsässä ei näköjään ole terrendiä täällä ihan hirveästi. Mikä on vähän hassu, mutta näin se on ohjelmoitu. Tiedustelutehtävä ilman kiikareita.
Joo, vähän lagaa toi. Ei oo ihan optimoitu. Eikä tää peli itse asiassa edes näytönohjaimia käyttänyt, että... Tai just sitä aikaa, kun näytönohjaimet on tosi uusi juttu. Ei ole optimoitu, ei. Missä menee? All move to bush. 4 o'clock. Still no sign of them. We'll check out the next forest, then turn back if we can't find anything. The weather's getting nasty too. What? Move to forest, 11 o'clock. Tässä on just tää, kun se piirtää noit terrain-detailit niin pitkälle, kun tää näkee. Mikä on 2300 metrissä tällä hetkellä. Mut joo, tosiaan kaatuu edelleenkin niinku uusillakin koneilla, vaikka jos pistää niinku ihan huippuun 4 kilometriä. Piirtoja täynnä ja sitten terrain detailit, niin... Ne 32 bittiä on vaan liian vähän niinku muistihallintaa. Eikä tää ei ollut niinku parasta mahdollista koodia esimerkiksi, että se oli aika monen roskispalo se nettikoodi. Mutta sillä pärjättiin aika monta vuotta. Arma 1 hän oli siis... Oli parempi koodilta, mutta se jotenkin oli tehty vaan niinku niin hirveen nopeesti, että... Siinä taas oli tämmöstiä ongelmia, että ne oli aivan liian tehokkaita ne tekoälyt. Arma 2 oli sitten ihan loistava. Ja no Arma 3 mä en oo pelannut. Omistan sen, mutta en pelannut ikinä. Jossain vaiheessa tuli niinku siinä Arma 2 jälkeen, tai siis siinä kohdalla semmonen, että ei jaksa enää. Ja kaikkea muutakin elämään, että ei välttämättä nämä nettipeliyhteisöt ollut sitten niinku ihan niinku se juttu, mitä haluaisi niinku tehdä. Mutta aika monta vuotta, 5 vuotta tuli oltua niinku Flashpoint kautta Arma Squadissa, että siinä mielessä nettipeliyhteisö tuli tutuksi. Parissa muussa pelissä on kanssa tullut oltua nettipeliyhteisössä, mutta... Kyllikki taisi olla se ensimmäinen oikeesti. Okei. Suoraan pohjoon. Ei. Johtaja vaan mutkittelee niin kuin se haluaisi harhauttaa meidät. Näin jotain tuolla. Thank you.
o'clock. Unknown. APC. 100. Se on hailla edelleen toi terräintiiteillä, mutta ei verihailla. Verihai on vähän sellainen niin kuin nupit kaakkoon tyylinen juttu. Sergeant Rivers to HQ. We found him. Looks like a camp with loads of weapons. 10 to 20 men around, 2 trucks. Looks like they're loading them. Form line! All code 2150! Roger, but we're badly outnumbered. What are we supposed to do? Don't worry, Sergeant. We have a little surprise waiting out there. Just give us a signal when the trucks get moving and we'll even up the odds. HQ out. Roger that, HQ. Looks like they'll soon be leaving. HQ, looks like they're preparing to move out. Roger that, Sergeant. We'll have a little surprise waiting for them. Get yourself ready to move in fast. HQ out. Contact! Takaoikealla, kuorma-auto, 100. No, niinpä tietysti. Ilmavaivat. All, go, go, go! All, danger! All, move to forest, 3 o'clock! Jättivät jotain henkiin tuo. This is White Wolf 1. I guess that even sit up. Have a nap. Out.
varmaan ampua jokainen pusko, mikä näyttää epäilyttävältä. Täällä puussa nuo laukaukset. Ei suojele yhtään noin teltat, niin sen takia shotgun. Tää on tyhjä täynnä. Se on se kaikista vaarallisin osa, kun täällä on niinku kuitenkin näitä asiakkaita ympäriinsä. Tässä satsu. On toinenkin satsu. All move to 3, 0, 2. Ne on viritetty räjähtämään. All move to 2, 1, 4. All move to 3, 7 o'clock. 4 is down. Yps. 3. Kaatui. No, muukin sattuu. Niin hyvä määrä aseistusta siinä kyllä. FDF mod, psykopaatti editio. All go to 3, 0, 9. Luulis poikien huollon vähän vaikeutuvan tästä näin. Aseet oli uusia, niissä oli venäläistä tekstiä, no niinpä tietysti. Kyllä toi pitäisi toimia tästä varoituksesta huolimatta. Tässä jotain vähän niinkun tämmösiä pukeja. Ai niin, tää on ihan mieletön